Mä meen salille. Niin, nyt meen salille. En tiedä vieläkään, onko myös uimassa tai vesi pamassa, mutta katsotaan. Ja otin tän mun sämpylän mukaan. Ei oikein maistunut, mutta syön sen tässä ennen kuin meen. Ihana keli. Mitään överiä tee, ja mulla on myös vähän kiire, kun mulla on 2 meno. Kello on nyt kohta 12, mun pitää vielä syödä ja käydä tässä suihkussa, niin ehkä parempi näin. Mä en näe yhtään mitään, kun hotel on niin kirkasta. Mulla on herkät silmät, pitäisi olla aurinkolasit. Ihana keli oikeesti. Ostin tällaisen guashaan vihdoin. Jee. Yeah. Sitten laitan tällaista avokadoöljyä mun naamaan ja mä pesin vaan mun etuhiukset. Oi, kun on kuivan haama ja kipeä. Toi avokadoöljy pitäisi olla hyvä kuiville silmän ympärysiholle ja auttaa rypyissä tai jotain. Ja siinä on SPF muistaakseni, tai semmoinen luonnon auringon suoja. Ihan vaan sullekin tiedoksi, kun tuolla höpöötä, niin voit kuunnella. Nukut sä. Ihan äänikulutusta. Syö sämpylää. Mä teen kohta jotain syömistä, koska mä söin ennen sitä salia. Niin nythän se on taas nälkä. Semmostahan se on. Sitten näin. Jos teillä on vinkkejä tähän, niin kertokaa. Mä teen vaan tälleen perus, mitä mä oon nähnyt jostain. Tuosta. En mä tiedä, että ei tunnu sieltä, että... En mä tiedä.
Joo. Skin care. Uutista. Ok, mitäs sitten? Vähän vaseliinia. Pakko enää naputella kaikkea. Tällaisia random pizza remppa vai muutta, katsotaan samalla. Oho, se oli hieno. Mut joo, tein tämmösiä random pizzasämpylöitä lounaksi, koska ei oikein oo mitään muutakaan. Moikka. Moikka. Hyvää työpäivää. Mä lähden kohta reilu puolen tunnin päästä sinne mun menoon, mikä on sellainen kirjastolla sellainen räppipaja, missä mä oon käynyt mun kaverin kanssa. Se on sellainen 4 kerran juttu ja tänään on vika kertaa ja sit semmonen keikka on siellä kans, niin sit mennään sinne mun kaverin kanssa. Ja mä en tiedä mitä muuta mä teen tänään. Siellä menee jonnekin 5-6. Sitten mä käyn varmaan kotona hakemassa tavaroita. Mutta toi mun mikki ei toimi vieläkään. Mä luulin, että mä korjasin sen, mutta ei se toimi. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä olisin äsken kuvannut videoa, mutta ei se onnistunut. Mä katson varmaan 1,5 tuntia telkkaria, mutta mä olisin halunnut kuvata. Ei mulla oikeastaan muuta tekemistä. Mä vähän siivasin äsken. Ei kyllä näytä siltä, mutta siivasin just tämän toisen puolen. Mä ottin kirjaston sieltä ilmaisesta jutusta eilen tämmösen runokirjan. Koska siellä räppipajalla sanottiin, että kannattaa lukea näitä runoja ja sit niistä niinku katsoa niitä riimejä ja kaikkea. Niin mä löysin tällaisen, niin mä nyt katson näitä, että mitä täällä on. Sitä pitää siis sitä pajaa sellainen kuopiolainen räppäri. Nikonova. On kyllä ollut hauska juttu se. Todella mielenkiintoinen. Mikä olisi joku hyvä? Haista kukkonen. Tää on toinen luku. Isännän herätys, lempeä kysyvä katse, jäsenten venytys. Posti. Joo, mutta oli joku koiran elämää. Aina jotain eläimistä tää. Onks täällä? Täällä on kaikkea muitakin hauskia. Okei. Jotain rakkausjuttuja. Kuulin
olin Ben & Jerry's. Tämmöistä ihan perusvaatteet laitoin. Ei mulla oikein muita vaatteita nyt olekaan täällä. Pitää hakea tänään. Mut ihan just on lähdössä kirjastolle päin. Joo, ihan muistin, mutta kirjoitetaan sitä. No kirjoitetaan. Siinä on hyvä pala, että minä tukee jotain se. Joo. Suoraan. Onko se niin pitkä setti vai? Mä tulin tuolta kirjastolta ja käytiin tuossa kirpparilla, mutta en löytänyt mitään. Etin sellaista kosmetiikkapussukkaa tai semmoista. Ja sit oli toi keikka tuossa ton viimeisen pajahomman jälkeen. Se oli hauska. Joo, vesittää ihan sikana ja alkoi loppua jo voimat ja sosiaalinen. Akku tyhjeni. Pakko päästä kotiin. Käyn kyllä kotona vaan hakemassa tavaroita, mutta kyllä mä kerkeen hetken olla. Mä tippuin tää kamera koko ajan, kun mä yks pitää aina. Joo. Mä oon syönyt tänään ihan sairaan huonosti, niin mulla on nälkäkin. No niin, nyt on tavaroita. Mun mikki on rikki, niin mun pitää kokeilla taas tätä, että saanko mä tän toimii, tän vanhan. Tää ei ehkä toimi mun puhelimella, mutta tää saattaa toimia mun poikaystävän puhelimella, niin pitää testata. Se Blue Yeti ei jotenkin nyt toimi. Ärsyttää. Ai niin, sitten mä ajattelin myös, että mä voisin näyttää mun kasvojen hoita tai näitä, mitä käytän. Mihinkäs mä saan? Terve. Mulla on täällä öljykokoelma, minkä mä voin näyttää. Mä käytän manteliöljyä. Tää ei oo niinku ihan pakkasella ihan paras, koska tää ei oo tarpeeksi jotenkin rasvainen tai kosteuttava tai jotain. Silloin mä käytän kookosöljyä tai jotain muuta. Mä käytän tätä pellavasiemenöljyä myös. Mutta tätä mun pitäisi ottaa niinku suun kautta myös, koska tää on hyvä myös silleen. Tai siis hyvä. Tää ei todellakaan maista hyvältä. Mutta tää on auttanut mun atooppisen ihon kanssa, kun mä oon ottanut tätä, mutta tätä ei ole helppo ottaa, kun tää maistuu niin pahalta. Sitten tekisi mieli koko ajan tehdä tälleen ASMR. Mulla on risiiniöljy. Tätä mä käytän mun kulmiin ja ripsiin joskus, mutta voi tätä käyttää ihan ihollekin. Mutta en niin kuin ole löytänyt semmoista, että iholle, mihinkä kohti se olisi iholle hyvä, koska mulla on näitä muitakin. Sitten mulla on tää kookosöljy, mutta
tää nyt on ihan peruskuokosöljy. Oon koko kroppaan käyttänyt tätä ja tätä voi myös hiuksiin esim. Mutta toisaalta voi noita muitakin. Sitten mä oon käyttänyt vaseliinia. Tää on ollut ihan hyvä. Tai tää on ollut mun pelastus noilla pakkasilla. Mut onneksi enää ei oo. Nyt on jo parantunut ihan sikana iho, koska on tullut lämpimämmät kelit. Sitten mulla on vielä tämmönen Shea Voi. Tääkin on ollut ihan hyvä, mutta ei mikään paras, koska mulla on silti hilseily ja ollut kuiva iho, mutta kyllä nää jonkun verran auttaa. Ai niin, sit mulla on mitä mä tällä hetkellä käytän, mutta se on, ei oo nyt täällä, on toi avokadoöljy. Iku onpas. Mutta kaupasta, ruipakaupasta 100% avokadoöljy. Tää on ollut nyt mun paras mun kasvoille, kun tässä on se. Eiku niin, mä selitin jo tänään siitä, kun mä laitoin aamulla. Tää on ollut ihan sika hyvä, niin sen takia nyt tätä hehkutan. Mut joo. Ei mulla sitten olekaan muuta öljyä. Mulla on pari näitä tämmöstä essential oil, eli eteeristä öljyä, tää teepuu ja tämmönen makee appelsiini. Mut noissa ei nyt niin paljon ole käyttöä. Noita nyt voi periaatteessa laittaa ihan minne vaan. Jep. Ihan muuten vaan. Ajattelin näyttää. Mulla on siis paha atooppinen iho. Nyt ei oo kasvoista niin pahan. Joo. Ihan just pitää lähteä poikaystävän luokse. Se pääsee kohteeseen. Me mennään sit sinne. Katsotaan mitä. Mä en varmaan tee oikeastaan enää mitään tänään, kun vaan makoilen, koska väsyttää jo niin paljon. Mä kävin siellä salillakin aamulla ja on ollut nyt menossa. Mutta mä kokeilen tuota mikkiä, että toimisiko se. Niin kokeilen sitä tänään, että saisin TikTokin laitettua vielä tänään video. Jep. Varmaan. Siellä on jossain lintuja, varmaan aika paljon. Tilataan just ruokaa. Toisin viime vlogissakin taidettiin tilata tai hakea, mutta niin. Semmosta se on. Jee. Kauhean nälkä. Kello on 9 ja mä oon ihan väsynyt. Ja me syötiin tossa ja en kuvannut sitä, kun oli niin kauhean nälkä. Katsottiin Shameless ja HBO Maxista. Mä varmaan katson nyt ASMR-videoita hetken. Jee. Yeah.